Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Mä olen THL:n asiantuntijalääkäri Mari Kinnunen. Ja tänään niin mulle annettiin tehtäväksi puhua teille vähän näiden opiskelijoiden rokotusasioista. Tässä ensimmäisessä kuvassa niin esittelen teille parhaita paloja nyt tämän minun esityksen sisällöstä. Se kertoo tosiaan lisäksi myös vähän niin kuin tiivistelmän luontoisesti siitä, että mitä asioita kannattaa huomioida siinä vaiheessa, kun on opiskelijoiden kanssa tekemisissä ja pohtii heidän erilaista rokotussuojaansa. Seuraavaksi nyt ihan, että päästään niin kuin vauhtiin näissä opiskelijoiden rokotuksissa, niin on tärkeää tietää ja ymmärtää se, että kuka näistä opiskelijoiden rokotuksista sitten vastaa. Ja siihen onkin tosiaan aika monta erilaista näkökulmaa, joka riippuu vähän sitten siitä, että minkälainen opiskelija on kysymyksessä. Lukion, ammattikoulun, ammattikorkeakoulun, yliopistojen opiskelijat, niin heidän rokotuksistaan ja kuten muustakin opiskeluterveydenhuollosta, niin siitä vastaa oppilaitoksen sijaintikunnan perusterveydenhuolto. Ja vaikka nämä opiskelijat nyt sitten olisi työharjoittelussa tai tekemässä jotakin muita tämmöisiä työssäoppimisen jaksoja kesken kaiken, niin se ei sitä vastuuta sitten tältä opiskeluterveydenhuollolta kyllä siinäkään välissä poista. Ja opiskelijan kotikunnalla sinällään tämmöisessä tilanteessa ei ole merkitystä. Vähän hankalammaksi tilanne menee siinä vaiheessa, kun on meillä myös aika paljon tällaisia opiskelijoita, jotka ei varsinaisesti kuulu tämän opiskeluterveydenhuollon palveluihin. Sosiaali- ja terveysministeriö on kuitenkin tässäkin tilanteessa linjannut, että tarvittavat rokotukset tulee antaa oppilaitoksen sijaintikunnan perusterveydenhuollossa. Aina tämä ei kuitenkaan toteudu ja tämmöistä lakisääteistä vahvaa velvoitetta meillä ei tähän ole olemassa, joten viime kädessä sitten se opiskelija voi saada nämä rokotukset myös omassa kotikunnassaan. Mutta kyllähän tässä saattaa jonkin verran ongelmia tulla. Suomi on pitkä ja aika leveäkin maa, niin kun mietitään sitä, että jos esimerkiksi vaikka aikuiskoulutuksessa oleva tämmöiseen opiskeluterveydenhuoltoon kuulumaton opiskelija opiskelee Helsingissä, niin ongelmia voi tulla siinä vaiheessa, jos hänen kotikuntansa sijaitsee vaikka Vaasassa tai Puolangalla. Eli ei ole kovin tarkoituksenmukaista sinällään, että tämmöisessä tilanteessa tämä opiskelija lähtisi Puolangalta hakemaan rokotteita. Sitten kun lähtee miettimään sitä, että no, miten tätä asiaa voisi lähteä lähestymään, mitä rokotuksia tämä mun opiskelija nyt sitten tarvitsee. Helpointa on nyt lähteä ihan perusasioista ja kannattaakin lähteä niistä liikkeelle. Eli mikä on aikuisten kansallinen rokotusohjelma? Ja huolehtii nyt sen opiskelijan ihan nämä perusrokotussuojat kuntoon. Varsinkin tämmöisissä yliopistotasoisessa koulutuksessa, ammattikorkeakoulussa, meillä on paljon tämmöisiä vähän yli 20-vuotiaita opiskelijoita, jotka sitten ehkä mahdollisesti esimerkiksi omien vanhempiensa maailmankatsomuksellisista syistä, niin ei ole saanut vaikkapa MPR-rokotusta silloin, kun heidän aikansa olisi ollut ikäkautisesti ajatellen. Mutta tässä vaiheessa niin voi olla, että heidän päänsä on kääntynyt, he haluavat matkustaa ja ovat huomanneet, että Euroopassa on kova tuhkarokkoepidemia meneillään ja ovatkin ehkä kiinnostuneita sitten täydentämään itse henkilökohtaisesti sitä omaa MPR-suojaansa. Tämmöiseen tilaisuuksen kannattaa aina tarttua ja täydentää sitä opiskelijan perusrokotussuojaa. Sitten toki kannattaa muistaa myös, että esimerkiksi opiskelijalla voi olla vaikka astma ja
tällöin hän kuuluu automaattisesti tähän kansalliseen rokotusohjelmaan ja saa esimerkiksi influenssarokotuksen sitten osana näitä riskiryhmien rokotuksia. No kuten tuossa äsken mainitsinkin, niin opiskelijat, ne on aika liikkuvaista sorttia. Ja nykyään taitaa olla yleistynyt sekin, että opiskelijat lähtee ihan ulkomaita myöten sitten suorittamaan erilaisia tämmöisiä opintoharjoitteluja ja työssäoppimisjaksoja. Tämmöisessä tilanteessa, jos joskus, niin kannattaa olla kyllä opiskelijan ihan hirvittävän ajoissa liikkeellä. Siellä voi olla niin kuin oppilaitoksella erilaisia toiveita, ihan velvoitteitakin siitä, että minkälaista rokotussuojaa tarvitaan. Ja sitten lisäksi tietenkin sitten pitää miettiä myös näitä kohdemaan tartuntatautiriskejä. Ja minä en itse ainakaan haluaisi joutua semmoiseen tilanteeseen, jossa lähtisin esimerkiksi kehitysyhteistyömaahan ottamaan sitten näitä rokotuksia, kun en aikaisemmin ehtinyt. Toki monessa paikassa niin onkin näin, että ihan velvoitetaan jo tiettyjä todistuksia ennen kuin sinne opiskelemaan edes sitten ulkomaille pääsee. Meillä on matkailijan terveysopas, josta löytyy hyvää tietoa ulkomailla asumiseen ja ulkomailla opiskelemiseen. Ja toki myös tämmöiseen lyhyempiaikaiseenkin matkailuun, ja se näkyy tuossa linkkinä. Kannattaa käydä tutustumassa. No, edellisessä slaidissa lentokone nousi, mutta nyt se laskeutuu kohti Suomea, ja sieltä on tulossa ulkomaalaisia opiskelijoita tutustumaan siihen, että kuinka hyvä koulutusjärjestelmä meillä täällä Suomessa onkaan. Heidän kannaltaan niin kuin erityisesti minä painottaisin vielä tätä perusrokotussuojaa. Ja jälleen kerran joudun nostamaan esille tämän MPR-rokotuksen, jolla on valtavan suuri merkitys myös meille suomalaisille, koska jos yksi tuhkarokko tapaus meille tulee, niin se johtaa valtaviin tämmöisiin yhteiskunnallisiin panostuksiin ja sitten erilaisiin jäljityksiin ja kartoituksiin ja ketä kaikkia muita on sairastunut ja niin poispäin. Et kaikista yksinkertaisinta on pitää tätä kattavuutta riittävän korkealla. Tuhkarokko on erittäin tarttuva tauti. Eli perusrokotussuojasta mainitsisin erityisesti tosiaan tuon tuhkarokon ja paljon lisää tietoa löytyy sitten tuolta meidän nettisivuilta ja siellä on tämmöinen erillinen osio kuin maahanmuuttajien rokotukset, joka palvelee tässä tilanteessa erityisen hyvin teitä. Sen lisäksi, että opiskelijat matkustaa paljon, niin kyllä he tekevät aika paljon työtäkin. Ja jälleen kerran joudun toistamaan itseäni siinä, että riittävän hyvissä ajoin pitäisi olla liikkeellä, kun lähdetään miettimään sitten näitä työharjoitteluun menevien rokotuksiakin. Meistä kaikki tietää, että osa rokotuksista vaatii niin kuin useamman antokerran ennen kuin nämä suojat lähtee toimimaan ja sitten myös useammankin antokerran jälkeen kestää jonkin aikaa ennen kuin me saavutetaan riittäviä suojatasoja elimistössä, että mahdolliset taudin aiheuttajat voidaan pysäyttää. Joten tässäkin on hirvittävän tärkeää olla hyvissä ajoin liikkeellä. Sitten jos on näin, että opiskelija työskentelee opintojensa ohessa jo muutenkin, niin hänen suojansa, tai sanotaanko juridinen suojansa, on siinä mielessä hieman parempi, että työsopimussuhteessa oleva opiskelija voi saada sitten rokotuksia myös tällä työterveyshuollossa. Ja niin kuin tuossa Ulpu ensimmäisessä esityksessä mainitsikin, niin tosiaan työterveyshuolto on niin kuin oikeastaan velvollinen myös sit suojaamaan
työntekijöitä niin kuin erilaisista biologisilta vaaroilta, mitä mahdollisesti nämä työntekijät sitten työtehtävissään kohtaavat. Ja tässä täytyy sitten miettiä just sitä, että minkälaisia mahdollisia uhkia siellä saattaisi sitten olla täällä erilaisissa työpaikoissa meillä täällä Suomessa, niin tästä minulle tulee juuri mieleen esimerkiksi tämä influenssarokotus ja vesirokkorokotus erityisesti, että päiväkotiin on varmasti kovin järkevä tällainen ottaa, ja etenkin vesirokkorokotus, jos on nuori alle 45-vuotias nainen, niin eikä ole sairastanut vesirokkoa, niin kyllä näkisin tämän suojan hyvin tarpeellisena tällaisessa tilanteessa. Ja valitettavasti opiskelija on siinä vähän väliinputoaja, että päiväkotiin mennessään, niin sitten opiskelija ei sitä ilmaiseksi saa, vaikka sitä hänelle suositellaan. Mutta itse ainakin ajattelisin, että siinä vaiheessa, kun hän on sitten tosiaan siellä työterveyshuollossa, eli on tässä työsopimussuhteessa, niin opiskelija olisi oikeutettu myös tähän vesirokkorokotukseen. Ihan vaan sen takia, että hän pystyy suojaamaan sitten itseään näiltä erilaisilta vaaroilta, mitä päiväkotityöskentelyssä voi olla. Sitten me mennään vähän lakiteksteihin, tai oikeastaan tämä on asetustekstiä. Ja ihan suora lainaus, eli henkilölle, joka on opiskelunsa vuoksi, jolla on opiskelunsa vuoksi lisääntynyt vaara saada hepatiitti B-tartunta, annetaan hepatiitti B-rokotus. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos määrittelee käytettävät rokotteet ja rokotusaiheet. Ja siinä vaiheessa, kun me sitten lähdettiin näitä määrittelemään, niin asiantuntijaryhmiä kyllä kokoontui ja pohdittiin näitä asioita monelta eri kantilta, ja tämä seuraava kuva esittääkin oikeastaan vähän sitä, että minkälaista kaikista niin kuin tekijöistä tämä työperäisen hepatiitti B-altistuksen riski mahdollisesti voisi koostua. Suomessahan tämmöisen esimerkiksi veritapaturman tai neulatapaturman jälkeisen niin B-hepatiitin saamisen todennäköisyys on aivan äärettömän pieni, ellei suorastaan jopa olematon, johtuen siitä, että tarkistin tuossa THL:n tartuntatautirekisteristä viime vuoden akuutit B-hepatiititapaukset, ja niitä taisi olla, olisiko niitä ollut 11 kappaletta. Eli puhutaan hyvin pienistä määristä. Toki meillä kroonista B-hepatiittia sitten jonkin verran enemmän on. Mutta joka tapauksessa niin varsinaista kansantaudista ei onneksi ole kysymys. Ja tästä nyt nostasin lähinnä tuon kohdan 2 esille. Eli tämä riski on riippuvainen ehdottomasti siitä ja etenkin siitä, että mikä on tämä B-hepatiittikantajien määrä näiden hoidettavien joukossa. Että jos meillä on esimerkiksi hyvin ikääntynyt väestö jossain tehostetussa palveluasumisessa, hoidetaan 80-vuotiaita, jo ehkä muistisairaita, tämmöisiä ikääntyneitä ihmisiä, niin kyllä niin kuin tämä B-hepatiitin esiintyvyys tämmöisessä joukossa on vaan kertakaikkisen pieni, että jalkahoitoja voi tehdä aika huoletta, vaikka siellä nyt sitten ehkä voisi veri vähän roiskuakin. Tosiaan niin THL on sitten määritellyt nämä rokotettavat opiskelijaryhmät muun muassa edellisten mietintöjen perusteella niin seuraavasti. Eli siellä on terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, kätilö, laboratoriohoitaja, röntgenhoitaja, lähihoitajaopiskelijoita, ensihoidon opiskelijoita, hammashoitaja ja suuhygienistiopiskelijoita. Sitten tähän luonnollisesti kuuluu lääketieteen ja hammaslääketieteen opiskelijat, välinehuollon opiskelijat, vanginvartija ja poliisiopiskelijat. Mutta tässä lopuksi sen verran pysähtyisin kuitenkin,
vielä muistuttamaan, että paikallisen harkinnan käyttäminen on aina mahdollista. Et nyt jos sit onkin tämmöinen tilanne, että toimii jalkahoitajana vaikka tämmöisessä vankeinhoitolaitoksella, niin näkisin, että tämä voisi ehkä olla mahdollisuus siihen, että käyttäisi tämmöistä paikallista harkintaa ja sitten antaisi kuitenkin sitten opiskelijalle tämän B-hepatiittirokotuksen. Sitä on kysytty meiltä, että kun tuossa edellisessä diassa oli mainittu tätä vanginvartija- ja poliisiopiskelijoita, niin että kuinka sitten nämä turvallisuusalan opiskelijat, että saavatko kaikki turvallisuusalan opiskelijat B-hepatiittirokotteen? Ja siihen vastaus on, että eivät saa. Että turvallisuusalalla työskennellään hyvin monipuolisessa erilaisissa tehtävissä ja osassa niin kuin näistä tehtävistä tämä hepatiitti B-tartunnan riski on varsin olematon. Että esimerkiksi uskoisin, että tämän THL:nkin aulapalvelun henkilökunta on turvallisuusalan työtehtävissä toimivaa ja väittäisin, että hepatiitti B:n esiintyvyys Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen henkilökunnan keskuudessa on varsin pieni, vaikka minulla ei ole tästä nyt varsinaista tutkimusdataa esittää teille. Miten sitten ulkomaalaisten opiskelijoiden kohdalla? Eli sitten kun meillä käy näitä muutamaksi päiväksi saapuvia eri maiden opiskelijoita vierailuilla ja pohditaan sitten sitä, että kuinka tämä heidän B-hepatiittirokotuksensa, niin siinä on kyllä maalaisjärjen käyttö sallittua ja suorastaan toivottavaa, että tämmöisiin lyhytaikaisiin harjoitteluihin tai vierailuihin Suomessa niin ei todellakaan tämän minun aikaisemmin kertomani perusteellakin, tämän voi varmaan jo päätellä, että ei liity niin merkittävää riskiä, että tämmöinen B-hepatiitin rokotus olisi heille sitten tarpeellinen ja saati, että he ehtisivät sitä sitten meille suomalaisille tartuttaa. Muutama sananen tästä B-hepatiittirokotusten toteutuksesta vielä, että tässähän käytetään kansallisen rokotusohjelman rokotusta HPVAX Pro ja kaikille voidaan antaa tämä aikuisten annos, vaikka nyt olisi vasta kohta sen 16 vuotta täyttämässä oleva opiskelija. Ja niitä annetaan yhteensä 3 annosta, aikataulu näkyy tuossa ohessa ja ainakin 2 annosta pitäisi olla sitten annettuna siinä vaiheessa ennen kuin tämmöiselle harjoittelujaksolle sitten menee, missä hepatiitti B-tartuntaan, niin tartunnan saamiseen liittyy ilmeinen riski. Ja jälleen poimin tämmöisen yhden usein kysyttyä kysymyksen, eli miten sitten, jos hepatiitti B-rokotussarja jää kesken opiskelijan valmistuessa? Saako opiskelija loput rokotteet ilmaiseksi? Ja vastaus on se, että tämä kansallisen rokotusohjelman kautta tarjotut opiskelijoiden B-hepatiittirokotukset, niin ne on tarkoitettu nimenomaan suojaamaan opiskelijaa ja tässä työharjoittelun aikana. Eli sitten toki, jos tämmöinen B-hepatiittin riski on edelleen olemassa, niin voisin ajatella, että työnantaja haluaisi suojata työntekijänsä sitten B-hepatiitilta ja kustantaa sen viimeisen rokotteen. Tai sitten toinen vaihtoehto on myös sitten se, että opiskelija kustantaa tämän viimeisen B-hepatiittirokotteen itse. Useimmiten se on se viimeisin, joka siinä sitten antamatta jää johtuen siitä, että välillä nämä vähän pukkaa venymään nämä rokotusaikataulut, vaikka se ei olisi ehkä tarkoituskaan, mutta kun inhimillisestä elämästä on kysymys, niin
asioita sattuu ja tapahtuu ja tähänkin osataan sitten varautua. Lopun esityksestä mä käytän nyt taas tähän tartuntatautilakiin ja erityisesti sen pykälään 48, josta tässä ensimmäisessä ulpun esityksessä olikin jo aika kattavasti tietoa, mutta tässä yritän tuoda niin kuin vähän tämmöistä konkretiaa opiskelijoiden osalta tämän pykälän 48 ympärille. En tiedä nyt, lähdenkö lukemaan tästä lakitekstiä ihan suoraan, taidan pidättäytyä siitä, mutta tarvittaessa voitte tämän tarkan lain sisällön niin tästä diasta katsoa. Sen sijaan mä lähtisin pohtimaan tätä tartuntatautilain 48 pykälän sisältöä tämmöiseltä käytännöllisemmältä kannalta. Eli meillä on eri toimijoita, ja mitä tämä kullekin toimijalle sitten tarkoittaa, tämä pykälä 48? Ensimmäisenä mä nostin tähän opiskelijan roolin, joka muuten onkin itse asiassa melkoinen tässä kokonaisuudessa. Jo uravalinta- ja koulutusvaiheessa niin opiskelijan tulisi kiinnittää huomiota siihen, että sosiaali- ja terveydenhuollossa työskentelevän on monin tavoin oltava valmis suojelemaan hoitamiensa henkilöiden terveyttä. Ja sitten lisäksi niin siinä vaiheessa, kun sitä opiskelija- tai harjoittelupaikkaa haetaan, niin opiskelijan pitäisi olla tosi aktiivinen itse ja selvittää, että minkälaista suojaa siellä työharjoittelupaikassa sitten työnantaja edellyttää. Sitten opiskelijan täytyisi huolehtia tämä oma suojansa kuntoon riittävän ajoissa, mistä onkin ollut jo tässä aikaisemmin puhetta useamman kerran. Ja sitten lopuksi vielä, niin opiskelijalla on tämmöinen tärkeä hyvin selkeästi vapaaehtoisuuteen perustuva valinta siitä, että päättääkö hän rekrytointitilanteessa niin kuin näyttää esimerkiksi mahdollista opiskeluterveydenhuollosta annettua soveltuvuustodistusta. Ja muutenkin niin opiskelijalla on hyvin pitkälle valta päättää siitä, että mitä tietoja hän antaa työnantajalle. Hän saa antaa nämä tiedot, mutta tämä ei missään tapauksessa ole opiskelijaa velvoittava. Ja oppilaitoksen roolista sen verran sanoisin, että olen tuossa lihavoinut tuon sanan työnantaja, että niin kun vedoten näihin juridisiin ongelmiin, niin oppilaitoksen rooli tällaisen soveltuvuuslistojen keräjänä niin on hieman kyseenalainen. Ja olisi yksinkertaisinta, että tämä tieto kulkisi suoraan sitten opiskelijalta tänne työnantajalle. No, mitäs oppilaitos voi tehdä, että me kaikki voisimme hyvin tämän tartuntatautilain pykälä 48 kanssa? Oppilaitos voi tehdä paljonkin, ja ehkä tärkein näistä on se, että hän pyrkii välittämään tietoa opiskelijoille riittävän ajoissa työharjoittelupaikassa tarvittavasta suojasta. Ja toisaalta hän sitten tekee yhteistyötä alueellaan työharjoittelupaikkoja tarjoavien tahojen kanssa. Toki opiskelija voi mennä sinne työharjoitteluun sitten muuallekin kuin juuri vaan tälle kyseiselle alueelle. Ja varsinkin tämmöisessä tilanteessa on tosi tärkeää, että oppilaitos kannustaa opiskelijaa tämmöisen oman aktiivisuuteen työharjoittelupaikassa vaadittavan suojan selvittämisessä. Kaiken kaikkiaan tämmöinen informoiva ja tietoa antava rooli on mielestäni oppilaitoksella
hyvin keskeisessä osassa. Mikäs rooli opiskeluterveydenhuollolla voisi olla, niin näkisin sen lähinnä roolina selvittää se, että onko tämä opiskelijan suoja pykälä 48 mukainen vai ei. Ja opiskeluterveydenhuolto voi sit antaa ne tarvittavat mahdollisesti puuttuvat rokotukset ja taas toisaalta antaa todistuksen soveltuvuusarviosta. Ja lopuksi vielä sitten, kun lähdetään sinne sairaalaan tai muuhun vastaavaan työharjoittelupaikkaan. Mikäs rooli tällä työharjoittelupaikalla ja sen henkilökunnalla voisi sitten olla? Eli työharjoittelupaikan rooli on se, että siellä määritellään ne tilat, joissa hoidetaan näitä infektiotautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita tai potilaita. Ja olisi toivottavaa, että tehtäisiin näissä sote-toimipisteissä yhteistyötä alueen oppilaitosten kanssa. Ja lisäksi tosiaan, jos tulee näitä ulkopuolisia kyselijöitä esimerkiksi eri alueelta, opiskelija haluaisi tulla työharjoitteluun, niin kerrotaan sille opiskelijalle, että minkälaista suojaa tämä opiskelija tarvitsee toimijakseen tässä työpisteessä. Lisäksi ihan laista tuleva velvoite on se, että työnantaja huolehtii siitä, että toimipisteessä työntekijöillä ja myös opiskelijoilla on tämä riittävä tartuntatautilain 48 pykälän mukainen suoja. Minä päätän esitykseni tähän ja kiitän kuulijoita. Nyt jos joku asia meni ohi, niin teillä on erinomainen mahdollisuus tutustua meidän nettisivuihin ja sitä kautta hankkia lisää tietoa ja taitoa sinne toimipisteessä työskentelyyn. Kiitoksia.